Kohta lähtee lähettäjä lipun kanssa. Kyllä lähti. Lähtökin lähti. Aha. Manhatalo Hurskainen kolmantena, Utti neljäntenä, Mannoja viidentenä ja kuudes on sitten Tero Jaatinen. Siinä on sitten tuplaliput esillä. Joo, hyvin näkyy. Hyvin näkyy. Ei hätää, ei hätää. Timo Ruoppa kärsii 3-2 autokuljettaja Miehikkälästä. Tukkilaksi Fiatilla. Ei Ruoppa Koivuveljeksi Turpeinen, ARS Metal, autokorjaama kattelus. Kendall, Aspect, Sorvari Retsa, Pakoputkijalta Anttila ja Heidi hänellä yhteistyökumppanina. Osmendoliar Karas hänellä yhteistyökumppaneina. Kolmas paikalla tulee numerolla 31. Tuomas Hurskainen 31 asentaja Hollolasta, Poppootin seura. Lahden lämpörakentajat Volvolla. Lahden lämpörakentaja tässä Racing Launeen Autocenter ST1 Kupollissa. Perhe Havetran kotirannan. Hirveän väärästi, jos taidetaan olla kyllä. Maalin liputtajakin on samaa mieltä. Eli Keeskankaan JM 2015 yleisön voitto. Timo Ruoppa Luumäen urheiluautoille. Kakkonen tänään Jarno Vanhatalo Valkealan urheiluautoille. Kolmas Tuomas Hurskainen Poppootin. Neljäs